takaa, mä iski kellariin. Noita palasi elämää. No mene tiehen, se häiritset. Tai no minun. Minä hänet löysin. Halusit tutustua noitaan. Paholaisiin. Löysit itsesi. Ei täällä. Suolla. Suolla minä tanssin sinulle. Yksin minulle. No voi hitto! No, niin se on akas. No enpä olisi uskonut, tuolla ne vanha muija. Jokainen nainen on noita. No, siis entää kaksi eri asiaa, noita ja noita akka. No niin. Hän on noita. Iskekää seinässä ne rintaansa! Älkää riidelkö. Pääni on muutenkin pipi. Kuivassa tiedemiehen sielussasi taitaa piillä ihmeellisiä kuiluja. He vainoavat minua. Te olette ainoa ystäväni. Auttakaa minua. Puripaus. Tuletko sitten omaksi? Tule läpi. Olet hullu. Ihmisen pitää olla hullu voidakseen rakastaa. Puripaus.